10 kierrosta vielä jäljellä. Huippujännittävä Itävallan Formula 1 MM-kilpailu. 10. kilpailu on lähestymässä loppuaan. Siellä on Ralf Schumacherilla suuria vaikeuksia, mutta niin on ollut koko viikonlopun ajan. Ei ole edelleenkään tuolla tulosliuskassa oikein mukana. Siellä keskeyttää sitten Ricardo Zonta ja varoo sitten nostureita, ettei ihan osuja nämä kansainväliset käsimerkit näyttävät olevan jokaisella kuljettajalla ainakin kuumakalleilla jossakin vaiheessa mukana. Toivon mukaan ne saadaan sitten karsittua.